Näkö minkä jumppi reviven mä heitin sit? Mitä kolmas mitraviivejä? On. Ihan vitun näistä rengas. Heitä. No niin, mä kuulen. Ehkä. Hyvä. Nyt, heitä. Ainahan mä heitä. Nyt saat heittää! Ei oo ennen. Mä saan ehkä... En saanutkaan mitään vittua. Push on. Hyvä. Ei, se koitti sen vitun panihoppi vitun jutun. Ei vittu oikeesti. One clippas mut tuo vitun treisi. Kaikki löytyy. Vittu tää tappaa noppeita. Mitä helvettiä? Aa, oh, siinä on varo miinoja takana. Niit saa puu headshotta. Jep. Ihan vitu hullu. Hyppää vaan. Mä sanon. Mun on pakko se treiseri mennä. Joo, mä otan tohon treiseri. Siellä Ana, anti. Hyvä. Hyvä. Vittu, mitä herkkuja löytyi sieltä. Anna vielä joku vasemmalla missä. Vai miten se menee? Ei tuu, onko sulla kohta? Ei. Okei, mä laitan käyntiin ihan muuten vaan. Kannattahan se laittaa, jos sen saa noin. Näin saa ihan... Mä unohan koko ajan se Sigma. Koko ajan jostain. Mitä tää tuntuu oudolta, kun on Sigma ilman kilpeä? Ei vittu. Ei saatana, anna sille vielä. Vittu tällä hankala antaa. No vittu, mutta annat. Mä voin hyvin. Oi vittu, täällä on törskä kans. Hyvä. Sinne selkä. Vittu, mikä vitsi. Mihin meni? Tää apina huttaa meidän apina ihan vitun mielessä. Oi! Hoi! Ei siellä takana. Olipa helppo flikki. Täällähän se. Jää se kohta. Sillä ei pätä yksin. Ammonti. Täällä on täältä paljon. Vähän lyhyestä.